Miehen metroradalle Ruotsissa työntänyttä suomalaisnaista syytetään murhan yrityksestä. Seuraavaksi näemme tästä hurjasta tilanteesta Ruotsin poliisin julkaisemaa videokuvaa, joka voi järkyttää katsojaa. 45-vuotias suomalaisnainen työnsi yhtäkkiä noin 60-vuotiaan miehen metron eteen heinäkuun alussa Etelä-Tukholmassa. Miehen onneksi sivulliset saivat junan pysäytettyä ja myöskin pelastettua miehen raiteilta. Mies toimitettiin ensiapuun ja hän sai murtumia käteensä sekä haavoja päähänsä ja käsiinsä. Mies joutui 10 päivän kuntoutukseen. Uhrin asianajaja kertoo, että mies kokee tapahtuneen traumaattiseksi.